Itsenäisen Suomen tapahtumia vuodelta 1954. Talvea väritti ennenaikaisten eduskuntavaalien kampanja. Toisin kuin Kekkosen vastustajat olisivat toivoneet, Maalaisliitto voitti yhden tai kaksi paikkaa, kun taas sitä vastustavat puolueet hävisivät yhteensä 4 paikkaa. Eli Urho Kekkosta ei saatu kammettua sivuun Suomen politiikasta. Toukokuussa 1954 nimitettiin punamultahallitus, jonka pääministeri tuli kompromissi ehdokkaana ruotsalaisen kansanpuolueen Ralf Törngren. Hän joutui sitten talouspoliittisten erimielisyyksiä ja arvostelun takia eroamaan jo lokakuussa, jolloin väliaikaisesti ulkoministerinä toiminut Urho Kekkonen palasi pääministerin tehtävään. Lähestyvät presidentinvaalit jo leimasivat paljon politiikkaa. No sitten vähän tarkemmin. Ensimmäisenä tammikuuta Pielisen suun kunta liitettiin Joensuun kaupunkiin, siis Pohjois-Karjalassa. Korso siirrettiin Keravan kauppalasta Helsingin maalaiskuntaan, nykyään se kuuluu Vantaan kaupunkiin. 24. helmikuuta Aarikka Oy perustettiin. 20. huhtikuuta helsinkiläinen opiskelija Linietta Airisto, joka oli tuolloin vasta 17-vuotias, valittiin Suomen neidoksi Helsingin kauppakorkeakoulussa. elokuuta kaikkiin Suomessa vuoden 1955 alusta lähtien rakennettaviin kerrostaloihin ja julkisiin rakennuksiin määrättiin tehtäväksi väestön suoja. marraskuuta presidentti J.K. Paasikivi vastaanotti neuvostoliitto hänelle myöntämän Leninin kunniamerkin. 26. marraskuuta Väinö Linnan romaani Tuntematon sotilas julkaistiin. Erityisesti uskonnollisista ja osin isänmaallisista ja armeijaan liittyvistä ja sukupuolisiveyteen liittyvistä syistä sitä oli aika rankasti sensuroitu. Alkuperäinen romaani julkaistiin sen työnimellä sotaromaani vuonna 2000. Yhdeksäntenätoista joulukuuta Helsingin Sanomat julkaisi kriitikko eli arvostelija Toini Havun arvostelun Väinö Linnan romaanista Tuntematon sotilas. Arvostelun synnyttämää kiihkeää keskustelua alettiin kutsua kirjalliseksi jatkosodaksi. Ja jo 9. joulukuuta Maalaisliitto oli valinnut pääministeri Kekkosen presidenttiehdokkaakseen vuoden 1956 vaaleihin.